seuraavaksi väliin ylläritehtävä. Aina puhutaan, säkin olet ylivoimaa pelannut aika paljon. Ja erilaisia kombinaatioita varmaan. Ja 5 YV:tähän on nähty ja ehkä joskus toimiviakin. Mutta sitten on raiteilta, mitä itsekin edustat vääränkätisiä pelaajia, niin on kuullut aika monta kertaa ja sitä on viritelty seurajoukkueessa ja näissäkin maajoukkueen ympyröissä niin 5 raitin YV:tä fiilistelty ja ehdoteltu. Aika utopistinen ajatus, mutta saat rakentaa nyt mieleen sen 5 raitin YV. Ja ainoa sääntö, millä rajaan, niin 1 saa olla omasta joukkueesta, koska ettei käy niin, että silloin sieltä 3 raittia heti valittavan, niin 1 saat valita sieltä, mutta muuten 5 raitin YV:t ja joka heittele pelaajia tai sitten ottaa lyhyt perustelut ja rakentaa pidemmällekin sille. Aika hyvä hei. Ja tarvitsee sanoa semmoisen, jonka kanssa on pelannut. No mielellään, mutta hyvällä perusteella saa ottaa semmoisen, kenen ei ole pelannut. Koska periaatteessa haetaan parasta mahdollista. Niinpä. No itähän on siinä kentässä. On tossa. Me on siellä vähän pienessä kulmassa vasemmalla puolella. Pienessä kulmassa siellä ja tolpalla ehkä käy maali edessäkin pyörimässä. Siinä roolissa me olin SPV:ssä aika paljon. Ja sitten me laittaisin sinne Tiitun Teron me laittaisin pointtiin. Ei niinku pelin pyörittäjäksi vaan niinku isoksi uhaksi. Ja sitten olisi varmaan ehkä Johanssonin Henka laittaisi ehkä sinne niinku siipeen, että se pystyisi vetämään pidempiä kantteja ja se on hyvä näkemyskin. Aika hyvä YV-pelaaja. No se joku nakuttanut siitä. Sitten keskelle laittaisin. Tähän saattaisi olla kyllä muutamiakin hyviä, mutta ehkä mä laittaisin tuon Kapasen Laten. Se on aika hyvä liikkumaan ja nimenomaan niin oikea-aikaisesti liikkuu. Aina aikana mieleen siitä tulee maalilta vähän niin kuin takaviista ylipuolella hakuilla siitä jonkun laittanut osan keikan. Ja sitten sinne vähän niin kuin oikealle puolelle siipeen periaatteessa vääränkätiseksi äijäksi. Vähän niin kuin pelintekijät. Niin kyllä me sinne, kyllä pitää sanoa, että me sinne laittaisin. Itse edes unohtuu joku kova. Mutta kyllä me laittaisin ehkä ton nykyisen seurakaverin Matias Hoffbauerin sinne. Olisi se en tiedä onko se, taitaa olla tällä hetkellä kansainvälisessä peleissä pörssikunkku. Taitaa olla joo. Mutta niin sen jotenkin kombinaatio tai semmoinen joku peliäly semmoinen. Joku se löytää oikea ratkaisu aina milloin vetää lakia mikä häyveto on, mutta tietää milloin vetää niin löytää vaikutteja. Ehkä se olisi niin semmoinen raidin pyörittäjä sinne. Mä ajattelin, että se on ehkä vaikein, koska aina raidin rakentajasta puhutaan, että löytyykö niitä. Mä odotin, että tulee joku 5 kovaa kanttaa ja niin se ei tehdä aika kovaa. Että tulee aika hyvä rakennut loppujen lopuksi tuossa niin ihan perusteella, että se voisi melkein toimia. Ei me tarvitse enää virallinen päätös Terolta, että se tekee kantakin ensi kaudelle, niin voit rupea johonkin peleihin virittelemään En tiedä mitkä ne on. Hyväksytään. Kiitos.